Moi, nyt käydään läpi se tiivistelmä, kun PDF-tiedosto piti tehdä tiivistelmäksi. Puupalatehtävässä tämmöinen oli. Mä teen tän nyt tästä Lapin aktiviteetit, koska on ihan sama, että mistä tiedostosta se nyt tehdään. Eli olen siellä PowerPointissa, siirryn kohtaan tiedosto ja joko tallennan nimellä, tallenna kopio tai valinta vie. Jos tulen tänne vie, niin sitten mä menen tähän luo PDF tai XPS-tiedosto ja kaksoisnapsautan sitä. Katsopas nyt sitten, että on oikea paikka, johon olet tallentamassa. Se on tallentamassa PDF-muotoon ja valitse painike-asetukset. Tämä on tallentamassa tätä PDF:ää diana, mutta vaihda se tiivistelmiin. Ja sitten voit vaihtaa montako diaa on yhdellä PDF-sivulla. Mä laitoin nyt 3. OK. Jos haluat, että se avaa ne julkaisemisen jälkeen, niin ruksi tohon. Ei ole pakko. Sitten mä laitan julkaise. Ja voi olla, että vie hetken aikaa, että se tästä tämän PDF:n tekee, mutta nyt se tuo sen tähän näkyviin. Se olisi tämän näköinen.